Punaviini on käymisteitse valmistettu alkoholijuoma, jota tehdään hedelmistä tai marjoista, mutta ei viinirypäleistä. Marjoista tehtyjä viinejä kutsutaan myös marjaviineiksi. Hedelmäviinejä on niin kuivia kuin makeitakin, ja niiden alkoholipitoisuus on keskimäärin 11%, ylimmillään 16%. Hedelmäviinien valmistusprosessi on samankaltainen kuin viinirypäleviinilläkin. Kotiviinit tehdään yleensä hedelmistä tai marjoista. Ominaisuuksia hedelmäviinejä on kuivasta makeaan. Niiden alkoholipitoisuus on keskimäärin 11% ja ylimmillään 16%. Marjaviinit ovat noin kaksin verroin apokkaampia kuin rypäleviinit, mutta selvästi vähemmän makeita. Niistä ei myöskään yleensä löydy samanlaista pitkää makua kuin hyvistä rypäleviineistä. Raaka-aineet hedelmäviinejä tehdään muun muassa viinimarjasta, karviaisesta, mustikasta, mansikasta, variksenmarjasta, mesimarjasta, lakasta, pihlajanmarjasta, ruusunmarjasta ja vadelmasta tai omenasta, päärynästä, luumusta ja kirsikasta. Yhteen viiniin voi käyttää myös useita eri raaka-aineita. Viinin maku ei juurikaan muistuta raaka-aineensa makua. Suomessa marjaviinien raaka-aineena käytetään pääasiassa viljeltyjä marjoja, sillä luonnonmarjojen happokoostumus ei ole yhtä soveltuva viinin valmistukseen. Valmistusviiniin käytettävät marjat laitetaan keruun jälkeen usein pakkaseen, jolloin niistä tulee mehukkaampia. Pakastaminen sallii myös viinin tuottamisen tasaisemmin pidemmän ajan kuluessa. Marjoista tai hedelmistä tehtävien viinien valmistusprosessi on hyvin samanlainen kuin rypäleviinienkin. Raaka-aine puristetaan aluksi mehuksi ja siihen lisätään vesi, sokeri ja hiivaravinne. Hiivan käyminen alkaa ja muodostuu alkoholia sekä hiilidioksidia, joka poistetaan. Käyminen kestää 2-3 viikkoa. Sen jälkeen viini kirkastetaan kirkastusaineilla ja suodatetaan levysuodattimilla. Viini kypsytetään, jolloin sakka laskeutuu pohjalle. Kypsytys voi kestää jopa 1,5 vuotta kypsytyksen jälkeen viini. Suodatetaan taas, viini voidaan myös jälkimakeuttaa. Lopuksi viini pullotetaan ja varastoidaan vaaka-asentoon 12-16 asteessa. Käyttö- ja suosiomarjaviinit juodaan yleensä nuorena, sillä niiden maku on parhaimmillaan 2 tai 3 vuotta pullotushetkestä. Marjaviinejä valmistetaan etenkin Suomessa, Ruotsissa ja Saksassa sekä Yhdysvalloissa. Marjaviinejä on maailman viineistä alle 1% miinus 99% on rypäleviinejä. Vuonna 2010 marjaviinien kulutus Suomessa oli koko viinin kulutuksesta alle 1%. Tilaviinin nimellä myytäviä hedelmäviinejä myytiin Suomessa vuoden 2013 kesällä 27 viinitilalta. Suomen määräykset, Suomen lainsäädäntö käyttää hedelmä- ja marjaviineistä yhteisnimitystä hedelmäviini. Suomessa myytävän hedelmäviinin nimen etuliitteenä tulee olla sen hedelmän tai marjan nimi, joka on juoman pääasiallinen raaka-aine. Jos mikään raaka-aine ei ole hallitseva, voidaan nimessä käyttää sanaa hedelmä tai marja. Suomessa viinitiloilta myytäviä viinejä eli tilaviinejä saa myydä vain valmistuspaikan välittömässä läheisyydessä. Ja tuotannon on täytettävä sosiaali- ja terveysministeriön määrittelemät valmistusehdot.